Ja Gigantin jäätävä teepaita kilpailu. Homma on aika lailla yksinkertainen. Nimittäin tässä on FC Jatsin pelaajia Ilkka Santautta, Jussi Välilä, Valtteri Riimäki ja Teemu Penninkangas. Kaikille jaettu tommonen hieno Radioporin pakastimessa jäädytetty Gigantin teepaita. Tyyli on vapaa, eli homma menee niin, että paketti auki ja teepaita päälle. Tyyli on vapaa, apuvälineitä ei saa käyttää. Sekä ensimmäisenä saa tuon teepaidan yleensä voittaa 50 euron lahjakortin Gigantiin. Ovatko gladiaattorit valmiina? 3, 2, 1 ja aja! Ja siitä näin lähtee! Taktiikkoja monia, taktiikkoja täysistä. Hakkaus on hyvä. Jussi on aika hyvin kärjessä, vaikka hiukan turvottaa viikonlopun jälkeen. Hyvin menee. Katsotaan kuinka tässä sitten loppujen lopuksi käy. Santa luotto aivan, hän on lähestulkoon viimeisenä. Katsotaan millä tavalla käy. Hiukan revitään. Katsotaan kuinka tässä on. Teemu on myöskin hyvä taktiikka. Näin se revitään. Gigantin on jäädytetty teepaita. Aika hyvä tahti. Semmoinen 25 sekuntia tässä vaiheessa aikaa mennyt. Jäätävää touhaa. Voittaa 50 euron Gigantin lahjakortti. On tarjolla. Hylkää väkivaltaa. Hyvä, hakatkaa sitä. Aukeaa. Hyvä Valtteri, revi vaan. Katsotaan, ehkä tää hakkaussysteemi oli tässä vaiheessa paras. Ei mikään kiire. Hyvä Jussi. Jussi on ikään saanut hyvin tää paita auki. Jussi on aika lähellä ollaan jo. Älkää syödätkö vastustajaa. Omaa peliä. Hyvä. Katsotaan kuinka tässä käy. Sataudan paita aivan jäässä. Jussi on aika hyvin menee ja siitä nappi auki vielä. Saako nappia auki? Kato, nyt olikin Voltsulle myöskin aika lailla, olikin Santa huuhtaa aivan yössä, aivan unessa, ei tuosta nyt. Näin, hyvä taas, ladies and gentlemen, meillä voittaja. Tällä kertaa Radioporin ja Gigantin jäätävä teepaita kilpailu ja ensimmäisenä paidan sitten saa päädä Jussi Välilä ja tästä myöskin 50 euron Gigantin lahjakortti sitten. Kiitoksia FC Jatsille ja huomenna tiistaina samaisena aikana kello 12 sitten Porin pesäkarhujen superpesistytöt tässä samaisella areenalla vetämässä näitä jäätäviä teepaitoja ylleen ja paras palkitaan 50 euron Gigantin lahjakortilla. Keskiviikko, torstai, perjantai Radioporin ja Gigantin jäätävä teepaita kisa sitten Radioporin Suomen Areenan teltalla tuossa Kävelykadun varrella. Siihen otetaan ilmoittautumisia sitten tuosta heti keskiviikko aamupäivästä alkaen vastaan. Kannattaa osallistua, helppo homma. Tässä FC Jatsien pojat näyttivät malleja siitä, että tuo hakkaamisen väkivalta menetelmä tuntuu toimivan aika lailla mukavasti. Kiitoksia FC Jatsille, onneksi olkoon Jussille ja muuta kuin shoppailemaan.